perhaps the most spectacular and daring raid in the history of aviation warfare. RAF Scout, home of the Dambusters. Kaunis kuin lentäjän luusta tehty, yllytti moottoreitaan. Minä ihailin villiä voimaa, minä nöyristä lapsista nöyrä. Ja kun moottorit ampuivat sankarin matkaan, jäin seuraavaa odottamaan. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siis itsekin. Vielä lentäisin korkeammalle kuin muut, vielä isänikin paremmin. Flying at 100 feet, which was the prescribed height for our training, was great. Minä nukahtin hallien varjoon, unen kerosiinin katkuisen näin. Minä näin lentäjän huimapäisen ja varman syöksyvän ylöspäin. Ylöspäin läpi pilvien peiton, kohti ilmailun historiaa. Jetin siivillä kuohui auringon kulta, kun se irtosi otteesta maan. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siis itsekin. It's hard to imagine how they were feeling as they sat cramped in their cockpits waiting for takeoff. The devastation wrought upon this beautiful place was total. Lentokenttien aavoilla tuulee, niin kuin ulapalla autio. Ja kiitotien päässä on taivaassa reikä, ovi miltei mahdottomaan. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siis itsekin. Vielä lentäisin korkeammalle. It's time to head for home. Vielä isänikin paremmin. Of 19 Lancasters, only 11 come home. 53 airmen died that night.